Tervetuloa Miikan videot kanavalle uudet tilaajat. No joo, niin nyt matkalla tonne tuvalle, niin... Tää tuva jää emme leffan kautta uuden Alienin. On muuten sumunen päivä. Sumunen päivä tänään. Näkyisikö mä kohtaas lisää sumua. Mut joo, niin... Yksi asia mua vähän vituttaa, tai ketuttaa nyt tässä aamulta asia. Tääkin paita. Tässä on tää niinku hirveen iso. Niinku kaikki nää mun lempparipaita vaan pienenee. Ei ku isonee. Tarttis uusia aika näpeästi. Uusia tarttis. Joo. Mut ei tää mikään maailman suurin ongelma nyt oo. On kyllä kunnon sumu. Käydään hissillä syömään. No joo, eli nyt on lomapäivä loppu ja Miikan matkalle leffaan. Katsoin sitten uutta Alienia. Ja sanotaan näin, että meikäläinen teki yhden jutun äsken. Ja... Joo. Mä sanotaan nyt, että... Vaikka... Lopputulos olisi mitä tahansa. Niin... Mä voin olla ainakin ylpeä itsestäni. Nyt on taas ahdistusta kohdattu. Aika saamaristi. Ja nyt niin sinä leffaan, joo. No joo, ei ajatukset nyt Oon ihan selkeätä, niin meikä laittaa puhelimen taskuun. Puhutaan se leffan jälkeen vaikka, tai siellä. Riippuu mulla, että sinne pääsee. Siellä onko hirveästi graffiteja tullut? Hirveen määrä. Siis ihan hirveen määrä. Tohon toiseen ne täytä. Eikö mun mielestä ennen ollut. Mut joo, se lastauslait oli tuossa on puutioselti. No niin. Kiire on. No ei nyt oikeesti. Vessa sillä on väliin.
Toivottavasti on kyllä kolempaa ja vessaavet on kanssa auki, ei tarvitse mitään koode. Jos tulee nyt pari traileria vielä ennen kuin leppo alkaa, että jännityksen pari. Kiitos. Joo, eli tuossa kesti 50 minuuttia tuossa bussissa, että tuommoinen 20 minuutin matka kesti 50 minuuttia, kun oli helvetemmoinen ruuhka. Pirvomainen ruuhka oli jo, että joo, vihdoinkin kohta kotona, mutta joo, siitä leffasta. Leffa oli tosi hyvä leffa. Ja se tuntui jotenkin, se sopii tosi hyvin sen ykkösen ja kakkosen väliin. Ja siinä on tosi hyvä semmoinen 80-luvun fiilis tai sellainen se leffassa saatu hyvin siihen. Ja kaikki efektit oli tosi hyviä. Ja sit mä tykkäsin siinä semmoinen, no, se hyvin yhdisti vähän niinku hyvin moneen kaikkien niinku vähän niinku tavallaan niinku tosi hyvin mun mielestä. Ja sit siinä lopussa oli semmoinen yksi kohtaus ja sit mun ilme oli niinku tämmönen. Niinku oikeesti. Mut joo. Kohta kotona ja pääsee rauhoittumaan vihdoinkin. Tässä on ollut pitkä päivä. Mut joo. Joo. Joo, sanotaan elokuvalle 8/10. Tosi hyvä leffa ja mä odotan jatkoa, saa tosi innolla. Että... Joo. Joo, suosittelen ehdottomasti, kannattaa mennä katsomaan, jos Alienista tykkää, on tosi hyvä. Tilatkaa Miikan video. 2